Okei, tänään me pelataan possupeliä. Nyt vissiin pitää valita, että... No, aletaan pelaa tätä klassia. Hui, ha, karate, hui. Vissiin pitää niinku possu tappaa susia. Okei. Ui, mä heitin sitä kirveltä naamaan. Tää... Se pitää toimia nopeasti. Mikä vitsi Marja mummo? Hei, älä huido sillä korilla. No se lenski aika pitkälle. Tällä Marja mummolla... Mä otin sen päähän käteen! Ja toi heitti toista kirveellä naamaa. Tää on ihan hyvä. Mä taistelen tälleen kyykyssä, kato. Mulla on musta vyö ja 10 ja niin mä oon niin pro karatessa, kato. Hei, kirvesmies kuoli. Hän pomppi muuten pitkällä kepillä ja mä näköjään kuolin. No, kokeillaan tätä city-mappia sitten. No, täällä onkin poliiseja, vähän erilaisia tyyppejä. Hänelläkin on tollanen kävelykeppi. Kato, mä sain pampun käteen, tai no pampun puolikkaan. Sieltä tulee taas poliisi. Boom. No, joo. Poliisikin lentää ilmaan tolleen. Ja tulee skeippää, no niin. Nyt on kovaa tänne ei oo. Kato, mä sain sen lippullakin. Purkupallolle ja sit joku heittää jotain betonipalloja ja nyt taas päät lähtee irti. Ja sit mä heilun tällaisella lekalla täällä. Ja lekan puolisko on lähtö. Nää poliisit on paha, kun mulla kaikki noi pamput ja suojakilvet. Ne on kaikki tolla. Kato taas pää. Sieltä tulee skeippää. Lippiksellä vaan päähän ja... Kato, keittilauta. Kato. Kato. Täälläkin on näitä marjamummoja, vai mitkä nää? Oh. Niin siitä poliisin. Niin sieltä tulee iso joukko. Noin. Tuolla näkyy kai vissiin elämät vasemmassa yllä. Kun heittää pokepalloja. Älä ylitä heittää, kun on mua pokepalloa. Mitä? Tuli mua päähän purku. Mut ei, kato, mä oon niin kova, et ei mä ulos pienempää. Mulla on pamppu. Älä yrittäkää tulla haastaa. Huh! Hui! Haija! Huh! Tosta noin. Heittää pallon poliisiin naamaan, kato. Kato, sieltä tulee... Mistä sä oot ton pampun saanut? Ethän saa mitään. Taas purkupallo. Mä kuolin. No joo. Tässä on vissiin erilaisia tyyppejä. No mä otan tän. Haluan kokeilla vielä uudestaan tätä mappia. Hui. Kato. Siis tää oli semmonen mappi, missä oli yksi elämä. Okei. No joo. No mä kokeilin nyt tämmöis, missä on ihan normielämät. Tää samaan. Ihan vaan. Uudestaan. Hui. Kato. Suden päällä sitten. Tää on muuten maailman parhain possu. Possu tappelee niinku tosta noin vaan susi vastaan. Niin. Tää on kova. Kato. Kirveellä marjamummoa. Sieltä tulee se kirvespappa. Kirvespappa lentää. No niin, nyt tulee toi, milloin toi iso puukko. Hoi. Mä sain se. Joo. Sinne ne pääs. Hei, täällähän tulee joku moottorisaatu. Äläpäs hosuus mua sillä moottorisaatu. Kato. Hyppää se yli. Mitä nyt? No, kato. Mä haluun moottorisaatu. Joo, kato. Mikä hirveen vasa sieltä tulee. Nyt tulee iso puukkotyyppi. Nyt tulee sitten normijengiä. Ihan kivasti. Raketti! Kato taas. Nää on aika tyhmiä, kun nää heittää niinku toisiaan näillä kirveillä eikä mua. Mut eihän tämmöstä Karate Kingiä nyt kukaan voi voittaa. Sieltä tulee. Sieltä tulee moottorisahatyyppi. Hohohoho. Tuo moottorisahatyyppi on aggressiivinen. Yksi vastaan. Loputon. Ja mä kuolin. No ihan hyvä 30. Mut joo. No, tässä on tällaisia tyyppejä. No, joo. Mä haluan kokeilla vielä sitä 1 HP:ta. Vaan tästä toista. Tästä tulee heti pokepallo. Ja skeittilauta ilman omistajaa. Valuu tässä asfaltilla. Mutta joo.
Hei, mä sain ton pallonkin käteen. Uile poliisista. No hei, mä oon tappanut kumminkin jo 5. Yhdellä elämällä. Niin ihan hyvä. Nyt tulee paljon sakkeita. No 7 on ihan ok, mut joo, tää oli ihan ok peli.